Ehtoopäivät ja tervetuloa minun Kumakami YouTube Kuma Tube-kanavalle. Elikkäs tästä sitten aloittaa pitkän äihäilyn ja pohdiskelun jälkeen, niin ajattelin tämmöistä pientä Tube-kanavaa pistää pystyyn, jossa jaan pääsääntöisesti todennäköisesti pelivideoita ja sitten myöskin musiikkia. Elikkäs minulla on myöskin semmonen Kuma Suno käyttis suno.comissa, josta sitten kerron vähän myöhemmin lisää. Ja tosiaan täällä olisi tarkoitus vähän tutustua minun tuotantoon ja tekeleisiin. Tässä näkyy vähän minun erään Daily Challenging Binding of Isaacin peluuta. Se meni ihan hyvin. Tätäkin olen miettinyt aikoina, että olisi pitänyt ruveta näitä Daily Challengeja nauhoittelemaan, mutta syystä tai toista en sitten jaksanutkaan. Mutta tosiaan on mahtavaa, että olette löytäneet minun kanavalle ja toivottavasti tulette pitämään sisällöstä kontenttia tulleen, mitenkö ehdin sitten tekemään. Ja tosiaan tarkoituksena olisi sitten, ei nyt ihan heti alkuun kovinkaan säännöllisen epäsäännöllisesti tehdä tätä kontenttia, julkaista sisältöä ihailtavaksi, ihmeteltäväksi. Ja sisältö tosiaan niin Binding of Isaacia, jospa sitten rupesi taas pelailemaan. Tosiaan aktiivisesti pelasin Daily Challengea vaihtelevasti. On sijoittunut maailman ranking-listalla sinne ihan top 10 muutamia kertoja, top 5, top 100 on tuttu paikka. Ja sitten kun pelailukerta epäonnistui, niin se epäonnistui sitten ihan huolella. Yksi lemppareita on Lostilla pelaaminen, koska se asettaa hyvät haasteensa. Sitten kohta siirrytäänkin toiseen minun lempparipeliin, mitä aloittelin heti kun se julkaistiin, eli Fallout 76. Tässä minulla on toinen savetus pidemmällä, mutta kaveritten rohkaisemana pyynnöstä aloitin sitten toisen pelin hahmon. Ja tässä vähän tukikohdan esittelyä, eli mikä se onkaan englanniksi, House Tour. Tosiaan aivan mahtava peli. Suosittelen tutustumaan ja pelaamaan. Ja jos vaan aloitat, niin ihmeessä saa lisätä minut ystäväksi. Sitten voidaan pelailla yhdessä. Shelteria. Sieltä löytyy kaikkea tarvittavaa. Tosiaan Fallout pelisarja on tuttu ollut ihan penskasta asti. Fallout 2 aloittelin pelailemaan. Useamman kerran pelannut sen läpi ja sieltä sitten ykkönen ja totta kai sitten New Vegas vei mennessään. Siihen tuhrautuu useampi 10-tuntinen. ja en voi muuta kuin sanoa, että Fallout on yksi parhaimpia pelisarjoja, ellei paras. Ja sitten voidaankin siirtyä takaisin Isaacin pariin. Eli Daily Runissa tosiaan pääsin tuohon Boss Challengeen. Siinä on 20 minuuttia aikaa selvitä äidin jalkahaaste, voittaa se ja jos ei siihen ehdi, niin sitten se menee ohi ja menettää paljon pisteitä. Tässä runissa ehdin siihen, mutta sitten kun rupesin etsimään uhrihuonetta, sitä ei löytynyt ja tässä sitten yritin kaikin mahdollisen keinoin vielä päästä eteenpäin, eli se olisi vaatinut sen, että olisi sitten löytänyt lapion jostain. Ei oo. Ja haaste päättyy hyvinkin nopeasti sitten tässä. Sieltä löytyy supersalainen huone, eikä lapiot, perhana. No. Sitten pitää uudelleen yrittää toinen päivä.
Mutta joo, siinä näkyy 4.6. 29.7. Oh yeah. Ja sitten olisi tämä Bitmagic, eli ChatGPT 4.0o malli käytössä, ja siinä annetaan komentoja, mitä tehdä pelimaailmaan. Ensinnäkin pitää totta kai ennen aloittamista antaa komento, mitä haluaa pelata, minkälaisessa maailmassa, ja tekoäly luo sitten maailman, ja lisäkomennolla sitten sitä pystyy muokkaamaan mieleisekseen, kun vaan tekoäly sitten ymmärtää. Peli on tosiaan ihan vasta testivaiheessa, rajattu testiryhmä pääsee tätä kokeilemaan, pelailemaan. Ja voin sanoa, että hauskoja hetkiä on ollut tämän parissa. Että jos vaan mahdollista, niin ei kun kokeilemaan. Löytyy Steamista tosiaan Bitmagic. Muussa tapauksessa tervetuloa seuraamaan kanavaani. Laita tilaukseen, lataan tänne pelivideoita silloin tällöin, mutta musiikkia enemmän Kumasuno puolelta. Niin pistäpä kanava seurantaa ja tilaukseen, niin pääset kuuntelemaan musiikkia ja seuraamaan pelailuani. Kiitoksia.